Kiitos tästä alustuksesta. Siinä päästiinkin jo hyvin tähän aiheeseen. Elikkä mun nimi on tosiaan Aino Ikäheimo ja edustan Sitoviseä tässä. Meillä on tässä LV-hankkeessa toimeksiantona nyt Sitovisella tämmöinen projekti, joka liittyy tosiaan tähän toimintatapojen muutokseen ja tuen antamiseen toimintatapojen muutokselle. Ja sen puitteissa sitten olin tässä puhumassa ja kerron sitten tässä esityksessäni siitä, että mitä tässä oikein on, mitä asioita on niin kuin muuttumassa ja miksi tämmöistä tukea tarvitaan ylipäätään. Ja sanon sitten muutamalla sanalla myös sen, että mitä me ollaan tässä niin kuin muutosprojektissa tekemässä. No, palataan tässä alkuun vielä hetkeksi tähän asiakaslähtöisen kehittämisen malliin, josta Päivikin tuossa kertoi jo aikaisemmassa esityksessä. Palaan tähän sen takia, että tämä on koko tämän meidänkin työn pohjalla tässä ja tuonut meille niin kuin paljon semmoista näkökulmaa tähän meidän toimintatapamuutokseen. Eli niin kuin Päivi mainitsikin jo tuossa aikaisemmin, niin tässä LV-hankkeessa on aikaisemmin kehitetty jo palvelumuotoilun menetelmiä hyödyntäen asiakaslähtöisen kehittämisen malli, jossa kaiken keskiössä on se yhteinen asiakas ja yhtenäinen palvelupolku sille asiakkaalle. Eli asioidessaan viranomaisten kanssa eri hallinnon aloilta, niin keskeistä on se, että se palvelukokemus on yhtenäinen ja sinne asiakkaan suuntaan. Ja se on ollut tässä koko tämän hankkeen eri osa-alueilla, niin siellä teknisessä toteutuksessa kuin suunnitteluvaiheessakin, niin punaisena lankana. Ja samoin se on meillä punaisena lankana tässä toimintatapamuutoksessa. Elikkä meidän näkökulmasta on erinomaisen tärkeää se, että virastot on olleet tässä suunnittelussa mukana jo itse asiassa useamman vuoden ajan, jolloin tämä muutos, joka virastoille tulee, niin ei ole semmoinen muutos, joka tulee niin kuin ulkopuolelta, joihin virastojen pitää yhtäkkiä sopeutua, vaan sitä koko muutosta on suunniteltu niin, että virastot on pystyneet tuomaan siihen omat näkökulmansa jo varhaisessa vaiheessa. Ja se tietysti tarkoittaa sitä, että tämän muutoksen läpivienti myös siellä toiminnallisella tasolla niin on niin kuin helpompaa. Ja meillä on erinomaiset lähtökohdat siihen. Ja nyt sitten tässä kohtaa, kun ruvetaan puhumaan tästä toimintatapojen muutoksesta, niin käännetäänkin katsetta vähän siitä niin kuin digitaalisesta palvelusta ja siitä palvelukerroksesta, joka nyt on kehitetty ja ensimmäinen versio julkaistu, niin aletaankin miettimään, että nyt tämä palvelukerros ja siihen liittyvät asiointijärjestelmät, ehkä niiden muutokset, nyt ne pitäisi ottaa käyttöön siellä virastoissa. Ja se tietysti tarkoittaa sitä, että ei voidakaan puhua enää pelkästään mistään tietojärjestelmästä, vaan siihen liittyy paljon toimintaa. Pitää sopia erilaisia toimintatapoja, tulee muutoksia, tarvitaan koulutusta, tämän tyyppisiä asioita. Ja niitä me ollaan tässä nyt miettimässä, että mitä nämä tarvittavat muutokset oikeastaan onkaan, ja sitten me annetaan täältä niin kuin LV-hankkeen puolelta tukea sinne virastoille. Ja koko tämän muutoksen suunnittelussa edelleenkin keskeisenä ajatuksena on se, että myös tämä toimintatapojen muutokset ja se muutoksen tuki, niin tämäkin suunnitellaan yhdessä virastojen kanssa niin, että myöskään tämä muutoksen tuki ei tule olemaan semmoinen niin kuin semmoinen ylhäältä päin tuupattava asia sinne virastojen toimintaan, vaan meillä on hyvin keskeisessä asemassa tässä virastoissa nimetyt muutosagentit, jotka niin kuin meidän kanssa yhdessä tekee sitä suunnittelua, että mitä kaikkea muutosta sieltä tulee syntymään ja mitä tukea me voidaan siihen antaa. No, tässä sitten muutamalla sanalla siitä, että mikä tulee muuttumaan ja miksi tukea tarvitaan. Eli kuten mainitsin, niin nyt sitten pian tullaan siihen vaiheeseen, jossa aletaan puhua siitä, että no, meillä tulee niin kuin käyttöönottoja, eli integraatioita ollaan sinne asiointijärjestelmiin niin kuin tekemässä, ja kohta se alkaa sitten vaikuttamaan tai tavallaan niin kuin näiden teknisten järjestelmien käyttöönotto alkaa siirtymään sitten sinne toiminnalliselle tasolle. Ja sitä kautta tuonne viranomaisten lupakäsittelyyn tulee jonkun verran muutoksia.
Ja tämä liittyy just siihen, että tarjotaan tätä yhdenmukaista asiointikokemusta ja viranomaiset tekee enemmän yhteistyötä siellä lupakäsittelyvaiheessa. Ja sitten toisaalta tässä on myös sekin näkökulma, niin kuin tässä kysymyksissä tulikin esille, että täytyy myös ajatella sitä palvelun yhteistä kehittämistä. Että ei pelkästään sitä yhteistä yhden luvan ratkaisua, vaan se, että meidän pitää niin kuin yhdessä sitoutua siihen, että tätä palvelua kehitetään. Ja siinä pitää sitten pystyä ottaa huomioon näitä eri viranomaisia koskevat esimerkiksi tulevaisuuden lainsäädännölliset muutokset, jotka voisivat aiheuttaa muutostarpeita, ja meillä pitää olla hyvät mallit siihen, että miten tämmöisiä niin kuin muutoksia viedään läpi siinä yhteisessä palvelussa. No, sitten tässä on muutamalla sanalla siitä, että mitä tukea muutoksissa voidaan tarvita. Ja nyt sitten, no oikeastaan me ollaan nyt vielä siinä vaiheessa, että me ei olla vielä niin kuin päätetty varsinaisesti, että tämmöistä ja tämmöistä ja tämmöistä tukea että tämä meidän paketti tulee sisältämään, mutta tässä on niin kuin esimerkinomaisesti kerrottu siitä. Me ollaan ensi vaiheessa laaditaan tämmöinen niin kuin muutostarpeen analysointi ja oikeastaan semmoinen niin kuin muutoskartta, jonka perusteella sitten tehdään päätökset siitä, että mitä muutosta ylipäätään tarvitaan tässä kohtaa, mutta kaikessa tässä on niin kuin tietysti taustalla se monitoimia ympäristöön siirtyminen sen lupakäsittelyssä. Ja tässä tulee sitten monia eri sidosryhmiä, joiden sitouttaminen tässä on tärkeää. Että meillä on tietysti niitä ulkoisia sidosryhmiä, meillä on asiakkaita, mutta toki siellä viraston sisällä on monenlaisia käyttäjäryhmiä, joiden toimintaan tässä tulee vaikutuksia. Meidän pitää kaikki nämä toimijat huomioida tässä, että osaamme heitä tukea oikealla tavalla. No, sitten meidän pitää siihen toimintaan ja käyttöönottoon liittyen niin suunnitella aikataulu, miettiä kuinka paljon resursseja tarvitaan, minkälaisia koulutuksia tarvitaan, suunnitella ne koulutukset ja miettiä sit myös sitä viestintää niille eri sidosryhmille ja myös siellä viraston sisällä. Ja sitten yhtenä muutostuen kohteena on myös tämä yhteisen kehittämisen malli ja miten me siihen sitoudutaan. No, tässä on päätetty tehdä tämmöinen lähestymistapa tähän toimintatapa muutoksen tuelle, että me lähestytään tätä teollisuuden muutoslupahakemuksen kautta. Eli nyt koska se on myös näitä ensimmäisiä kokonaisuuksia, joita tässä tulee niin kuin käytännössä niin kuin tuotantoon, niin silloin se on hyvin ajankohtaista myös viedä tätä kautta sitä muutoksen tukea eteenpäin. Eli me pilotoidaan tätä muutoksen tukea siellä teollisuuden muutoslupahakemuksen kautta, mutta sitten me yleistetään siitä semmoinen tuen konsepti, jota sitten voivat myös muut palvelukokonaisuudet tässä myöhemmin hyödyntää, kun siellä sitten muissa palvelukokonaisuuksissa aletaan lähestyä sitä käyttöönottovaihetta. Eli nyt tässä niin kuin ensimmäisessä vaiheessa niin erityisesti AVIT ja TUKES on sitten keskeisessä roolissa siinä, että me mietitään niitä tuen työkaluja ja sitten niitä pystyvät sitten myöhemmin hyödyntämään myöskin muut virastot. Ja tässä vielä niin kuin kiteytettynä se, että se muutos tulee tapahtumaan siellä virastojen operatiivisessa toiminnassa, mutta LV-hanke antaa tuen sille muutokselle. Tähän on vielä listattu sitten se, että millä lupatyypeillä lähdetään liikkeelle. Ja tämä tietysti tuli tuossa jo Karinkin esityksessä esille. Eli ensimmäisenä käsitellään näitä ympäristölupia ja kemikaaliturvallisuuslupia. Ja luvan käsittelystä, vireillepanoa, käsittely ja ratkaisu. Ja sitten valvontaa siinä määrin, kun tässä kohtaa on mahdollista. No, tässä mainitsinkin jo äsken, että ensin työstämme tätä muutoksen tukea AVIen ja TUKESin kanssa. Sitten meillä on hyvin tiiviisti mukana myös ELYT ja pelastuslaitos siinä vaiheessa, kun ollaan päästy pikkasen pidemmälle AVIen ja TUKESin kanssa siitä, että minkälainen tukipaketti tähän tarvitaan. Ja myöhemmin, kun tätä meidän konseptia sitten yleistetään yleisemmälle tasolle, niin tulemme niin kuin konsultoimaan myös muita virastoja.
tässä vielä vaiheita tässä meidän työssä, eli ensin tosiaan analysoidaan muutostarvetta ja rakennetaan sitä muutoksen karttaa. Sitten sen jälkeen käydään keskustelua siellä virastojen johdon kanssa, jotta voidaan varmasti huomioida kaikki virastojen tavoitteet ja virastojen johdon näkökulmat siihen, että millä tasolla tätä tukea tulisi antaa. Ja sitten on varsinainen muutostoimenpiteiden läpiviennin tuki. Toki ottaen tässä huomioon, että mikä se aikataulu tulee siellä virastoissa olemaan tälle palvelukerroksen käyttöönotolle. Ja sitten myöhemmin vielä laaditaan tämä yleinen konsepti muidenkin palvelukokonaisuuksien käyttöön. Tässä on vielä kerrottu sitten aikataulua, eli kuten mainittiin, niin meillä on nyt muutostuen projekti lähtenyt käyntiin, ja just viime viikolla pidettiinkin tässä kick-off-tilaisuus, johon saatiin muutosagentit mukaan, ja saataan sitä kautta sitten tämä muutostarpeiden työstäminen käyntiin. Ja nyt vielä kesäkuussa ennen lomia meidän tarkoitus sitten pitää yhteistä työpajaa, jotta saamme näiltä muilta virastoilta kommentteja tähän työhön. Sen jälkeen sitten syksyllä jatketaan johdon kanssa ja muutosten läpiviennin tuen merkeissä. Ja oikeastaan tähän loppuun voisin vielä mainita, että tässä meidän muutosten tuen hankkeessa kaikkein tärkein yksittäinen toimija on oikeastaan se muutosagentti siellä virastossa. Ja se on ollut niin kuin, tai tulee olemaan meidän työssä semmoinen keskeinen työpari tässä LV-hankkeen aikana, siis meidän näkökulmasta. Me ollaan nyt saatu nimettyä siellä kaikista aveista ja tukesista meille semmoinen hyvä muutosagenttien työryhmä. Ja tosiaan viime viikolla pidettiin semmoinen yhteinen kick-off-tilaisuus, jossa saatiin sovittua sitten näistä yhteisistä tapaamisista ja tämän tuen työstämisestä. Ja jälleen tämä virastojen osallistuminen ja yhteinen työskentely tässä muutoksen läpiviennissä on niin kuin äärimmäisen tärkeää, ja tällä tehdään jo pohjaa sitten sitä yhteistä lupakäsittelyä silmällä pitäen. Voidaan varmistaa, että kaikki osapuolet tulee siellä virastoissa kuultua. Näin. Ja tosiaan niin kuin työ jatkuu tällä hetkellä sitten tiiviimmin näiden muutosagenttien kanssa, ja sitten myöhemmin tässä vielä kevään mittaan ennen kesää, niin tulemme kuulemaan myös muitakin virastoja.